väsynyt. En kestä hiljaisuutta. Vartalo on veltto ja pää on täynnä sekavia ajatuksia. Haluaisin nukahtaa, mutta en vaan pysty. Kaikki elämän asiat pyörivät päässä, mutta asioista ei saa selvää. En tiedä, mitä niistä ajattelisin. Niin kuin olisi karusellissa. Ajatukset sinkoilevat ympärilläni, mutta en saa yhtäkään niistä kiinni. Välillä on kuuma ja sitten yhtäkkiä olen aivan jäässä. Pelottaa ja jännittää, mutta en tiedä miksi. Välillä valveuni saa vallan. Olen horroksessa. Olen yksin ajatusteni kanssa. Uusi koulu, uudet ihmiset, uudet ympyrät, uudet kaikki. Miten oikein selviän tästä kaikesta ilman suurempia pettymyksiä? Saanko esitellä uuden oppilaamme, Elisa Hirvisen? Hän on juuri muuttanut paikkakunnalle ja vaihtaa siksi koulua kesken lukuvuoden. Mitä vikaa minussa on? Mitä pahaa olen tehnyt joillekin minun koulussani ja luokassani? Miksi minua syrjitään? Olenko vääränlainen? Pitäisikö minun muuttaa siksi, mitä muut haluaa? Sittenkö minut hyväksyttäisiin? Kiepun ja kiepun. En tiedä mihin tulen päätymään, enkä edes halua tietää. Jotain on näkyvissä, jotain uutta ihmeellistä. En vaan tiedä, onko se hyvä vai huono. Näetkö sen yhden seiskaluokkalaisen tytön eilen? Joo, sillä oli ihan himohienot vaatteet. Tosi persoonalliset. Juu niinpä. Väks varmaan kaikki kadehtii sitä, kun se uskaltaa pukeutua silleen. En mä meinaa ainakaan uskaltais, en todellakaan. Juu, en mäkään. Täydet pisteet sille siitä.
Tuuks illalla meidän kanssa leffaa? Se olisi tosi kiva. Joo, voimme lähteä.